Tää on posin kautta peli, eikö oo? Just se. Me päästään pelaamaan, tai te pääsette pelaamaan oikeastaan. Mm. Tää peli menee niin, että mulla on täällä random sanoja ja väittämiä. Ja teidän pitää mahdollisimman nopeasti keksiä niistä jotain positiivista. Joo. Nopeus on valttia, okei? Okay? Elikkä te kilpailette samasta kellosta, joka on tässä näin. Kauhean pressuri. Niin on, niin on. Lola valitsee sitten teistä, kumpi voitti. Ja pikku twisti. Tämän pelin perusteella me korkataan karaoke. Aha. Vai kumpi teistä pääsee lavalle eka? Oi, Jesus, ready? Let's go! Vesivahinko. Jotain positiivista. Go! Ainakin voi mennä kotona uimaan. Mahtavaa. Seuraava, kyylevä naapuri. Voi kuulla parhaimmat juorut. Erittäin hyvä. Hurrikaani. Voi jopa lentää. Mitä? Okay. Let's go. Aivotärähdys. Ei muista mitään. Huonoja asioita. Niin, huonoja niin. Asioita. Joo. Okay, kakkaa kengän pohjassa. Classic. Tossa ei ole mitään hyvää. Ota seuraava. Robin. Häh? Vastaa. Mä saan valita, jos te ette vastaa. Jos se tykkää ihmisistä, niin pääsee eroon ihmisistä hajun kanssa. There we go! Kyllä susta nyt löytyy positiivista. That was some bullshit. Joo. Noni, jodelijuorut. Jodelijuorut. Voi lukea kävi kivoja asioita Robinista. She wins. Hyvä, aivan mahtavat. Pieleen mennyt takaperin voltti. Positiivista. Hauska video YouTubessa, anteeksi. She wins taas. Se on nopea varastama, se on hyvä. Mä sanoin, että mä oon hidas. Ajaminen vastaan tulevien kaistalla. Oi, Lontoa vibes. Pääsee nopeasti hengessä. Lontoa vibes. Mennään vaan vastaan tuleviin. Greetings, governor. Joo. Liian päihtynyt fani. Silloin muistan siitä mitään huomenna. Niin haittaa, minkälainen itse on. Aivan, erittäin hyvä. Avaimet hukassa. Tekosyy mennä kaverille. Hei, Robin, come on, man! Ei tää niin vaikea peli. Sauna tulessa, viimonen, let's go! Ei tarvi mennä saunaan. Okei, no mitä hemmettiä? Robin on jotenkin antanut ihan periksi. Se on. Saa hyvät löylyt. Saa hyvät löylyt. Niin on. Se on ihan totta. Vähän häkämyrkytystä, mutta... Miten toi nyt meni? No niin. Tämä kertoo, kuin nopea mun aivo on. Eli ihan todella hidas. Niin, tai siitä, kuinka positiivinen tuuli on. Niin. Lola, kumpi voitti? Eikö tää ollut aika selkeä? Aika selvä, kumpi voitti, eikö ollut? Joo. Ja siitä hyvästä häviäjä korkkaa karaoken tänään. Missäs täällä pääsee laulamaan?